passilua. Luxera ta, kuules kutsu vetteen rantojen taa. Nyt aika tullut on tämä kirous. Niis, Oion tuloks täällä taas ja tervetuloa uuteen videopariin. Nyt mulla on eilen kerrottavaa, että mä olen tehnyt comebackin Sonnaanin, vaikka silloin jouluaattona lupasin, mä lopetan. Mut se musiikki vaan innosti mua. Niin pakko olisi lanata ja koittain. Tule on copyrightin. Ei oo tullut ennen copyrightin. Mun omista biiseistä. Omista biiseistä ei oo tullut ennen copyrightin SoundCloudissa. Mun on pitänyt muutama päivä sitten ilmoittaa, kun mä tein ensimmäisen biisin tonne SoundCloudiin, niin mun piti heti ilmoittaa, mut mä en vaan jaksanut. Nyt mä sitten ilmoitinkin, että mä olen tehnyt SoundCloudin comebackin, eli palannut. Että näin. Comeback, miten se kirjoitetaan sitten. En mä niin. Vaikka jouluaattona sanoin, että mä lopetan musiikin. Ne on. Mä rupesin miettimään nyt näitä vähän aikaa sitten, kun mä olin töissä ja mä miettisin monta kuukautta jouluaaton jälkeen ja jouluaaton iltana rupesin miettimään, että pitäisikö tehdä musiikkia. Ja nyt ne on sitten taas tehdään musiikkia. Siellä on joku 4 tai 5 biisiä, joo. Ja 8 seuraajaa. No jotain ulkomaalaisia. Yksi on suomalainen, joka on mun kämpis, joka seuraa minua. Siellä on jotain biisejä, jotain maitopurkki, piimäpurkki, kaikkea muuta kivaa settiä on. Mun nimi on siis Jonttu siellä, pelkkä Jonttu vaan. Eli Jonttu, pelkkä Jonttu, isolla Kiina. Kirjoitetaan sitten, jos kiinnostaa. Näin. Mä olen tyytyväinen, että mä palasin. Se on klaani. Mä muistan sen joulun alla, kun mä yritin tehdä biisejä ja julkaista, niin tuli copyright. Niin nyt kun mä olen pitänyt vähän taukoa, ja niin nyt ei tule enää copyright. Niin kuin silloin tuli copyright, niin kun mä yritin julkaista hyvää joulua biisi. En mä tiedä, mitä oli vikana, mutta Nyt päästään julkaisemaan ilman, että tulee copyrightiin. Se on hyvä asia, että päästään julkaisemaan uusia biisejä. Mä tosiaan yöaikana julkaisin muutama biisi, minä mä näin eilen illalla. Muutama 5 tai 4 kappaletta putkeen, että näin. Siellä on nyt biisejä mun SoundCloudissa omia tekemiä sähläyksiä, kun en osaa miksata, niin en itse ole jaksanut vielä harjoitella siinä miksausta. Mutta joo. Näillä mennään. Joo, mä taitan lopettaa tämän video tähän. Tykätkö, tilatkaa, kommentoi, se on moikkaa.